kiva puhua kellekin tahansa. Kun olen täällä jo jonkin aikaa ollut yksin. Sinäkin oot tänne joutunut. Rankaistus varmasti. Sä sanoit, että sulla on tälle joku selitys. Kyllä. Edellinen rajanvartija kertoo, että... Se oli muuten outo mies. Sillä oli sellainen pakkoliike, että se veti nenäkarvoja. Oti nenäkarvoja. Niin tälleen. Veti oikein kunnolla. Mutta se kertoi yksi paha historia. Tarina 10 vuotta sitten. Tuolla tapahtui voimala onnettomuus. Siellä ei jäänyt kuin yksi työntekijä eloon. Ja se muuttui jotenkin. Sen iho, se verta tuli oudoista paikoista, se mätäni. Sen jälkeen kuulemma hän on tappanut rajavartijat, koska silloin rajavartijat eivät auttaneet häntä. Miksi? Onnettomuusalue ei ollut Suomen tai Venäjän rajavartijan aluetta. Heille sanottiin, ei saa mennä, se on käsky, kukaan ei mennyt. Rajavartijoita tappava mutantti. Niin, se. Ei sulla palu jotain. Ihminen. Yksi iso hirviö. Onko sille toista mahdollisuutta?
tiedä mitä tapahtuu. Ne ei tullut auttamaan. Rajat on ihmisen asettamia. Jos ei niitä uskalla ylittää, toistaa vaan virheensä uudestaan ja uudestaan. Ei enää.